Moikka kaikki katselijat! Minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan noin 4 kuukauden tauon jälkeen Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipeluuta. Jos olette seuranneet tätä läpipeluuta aktiivisesti, niin saatattekin muistaa, että mä lopettelin viimeksi sinne Forbidden Woodsille. Siellä me viimeksi pelastettiin ensiksikin korokki, ja sitten me taisteltiin sitä jotain ihmeellistä, mä en tiedä mitä oli, jota vastaan. Nyt mä laitan myös kuulokkeet kunnolla päähän, no niin parempi. Olisikin ollut vielä väärinpäin, niin se olisi ollut niin tyypillistä meikään, mutta joo. Me saatiin viime jaksossa myös tää tosi kätevä bumerangi auki, jota voi heitellä menemään ihan miten sattuu, mutta tosiaan me lopeteltiin viime jakso Forbidden Woodille, ja tää ei ole nyt aivan se sama paikka, koska me ollaan tällä hetkellä siis Windfall Islandilla. Tää on se paikka, jossa me ekaa kertaa tavattiin tuo laiva. Mä olin nauhoittanut tätä jaksoa jo sanotaan varmaan jonkun vartin verran, kunnes mä tajusin, että ei saakeli, mulla ei ollut koko pelikuvan nauhoitus päällä. Siinä ei onneksi tapahtunut mitään sen suurempaa kuin että mä seilailin paikasta toiseen ja tosiaan me käytiin yhdellä semmoisella kirotulla saarella ton laivan kanssa. Ja siellä me tavattiin se postimies Rito, joka oli myös siellä tuolla Dragonroost Islandilla. Ja se tuli kertomaan meille, että meidän pitäisi käydä etsimässä jotain tuulenjumalaa, vai ei ollut kyllä tuulenjumala, vaan joku vedenjumala, joka majaili siellä meidän kotisaarella Outset Islandilla. Mutta siellä Outset Islandilla on siis joku salainen luola, jonne me ei päästä ilman näiden piraattien apua. Ja nämä piraatit nyt on tosiaan tullut majailemaan jostain syystä tänne Windfall Islandille, ja meidän pitäisi ottaa selvää miksi. Nämä piraatit on sitä samaa sakkia, joka heitti meidät siinä saakelin kakkosjaksossa sinne Forsaken Fortressiin, muistatteko? Ne vaan ampui meidät sillä hiton kanuulla sille piu! Ja sen jälkeen jättivät oman onnensa nojaan, niin nyt lähdetään kyllä ottamaan selvää, että missä ne pirun piraatit. Tää varmaan joo, tää sanoikin tuo laiva, että tulee niin nopeasti takaisin kuin pystyt, kunhan on löytynyt ne piraatit. Mulla ei ole siis mitään aavistustakaan, missä ne on, mutta koska se niiden laiva on tuossa, niin mä luulisin, että lähdetään sitten seuraavaksi sinne päin. Ja joo, tosiaan saattaneettekin ihmetellä, että hei, tuossa talossa kyllä palaa valo. Mennään ekaksi katsomaan sitä. Mä luulisin, että koska täällä on tosi tämmönen myrskyinen keli, niin se on hyvin varmasti ainoa talo, jossa palaa valo. Mitäs täällä sanotaan? We are closed today. Se on kiinni, mutta kuten ollaan opittu, niin no tuosta pääsee varmasti hyppäämäänkin. Hyvä. Mä en ole tästä seinäkiipeilystä oikein ikinä tykännyt, tai ei seinäkiipeilystä, vaan tästä slaidaamisesta. Mutta niin, se mitä olin sanomassa, niin jos mietitte, että miksi hitossa tästä on ollut noin 4 kuukauden tauko tästä läpipelusta, niin se johtuu siitä yksinkertaisesta syystä, että meikäläinen siis onnistui hitto hävittämään tämän pelin tallennuksen. Mä oon vähän ehkä modaillut mun Wii Uta tässä joskus, ja sen modauksen johosta meikäläisen täytyy siis nollata tää Wii U. Mutta ennen kuin mä nollasin tän, niin siis mä alun perin oikeasti tallensin ja otin siis talteen ton mun Zelda Wind Wakerin tallennustiedoston. Ja sitten kun mä yritin pistää sitä takaisin Wii Uhun sen jälkeen, kun mä olin nollannut tän konsolin, ja jep, ne piraatit on täällä, mä tunnistan ton äänen. Mutta niin, siis sen jälkeen kun mä olin saanut laitettua takaisin sen, tai yritin laittaa takaisin sitä tallennustiedostoa, niin Wii U rupesikin valittamaan, että ei onnistu, sinun täytyy tehdä se toisella tavalla. Tai siis ei sanonut, sun täytyy tehdä toisella tavalla, se vaan valitti, että korruptoitunut tallennustiedosto. Ja sitten mä yritin pelaamaan tämän pelin niin läpipelu alusta tähän pisteeseen asti yksin. Hieman turhauttaa, mutta nyt päästään jatkamaan. Nää on vangineet jonkun pupun nää piraatit. Ei aavistustakaan mikä se on, mutta mistäs nää juttelee täällä? Tietysti olisi voinut lukea noita tarinaata jälleen kerran. Joo, ei mitään, nyt nää puhuu siitä postimiestä. Niin ei vaan, siis nää yrittää vissiin kiristää tietoa täältä. Joo, kyllä. Mä luulisin, että nää yrittää kiristää tietoa tuolta. Tai sitten ne yrittää vaan kiristää pommeja, koska tuossa oli pommin kuvake. Mutta joo, nää kaksi juttelee keskenään siitä, että mitä mulle kävi ja näin päin pois. Oi voi. Tetra, tää on muuten nyt se tyttö, eikö ookki? Missä se on? Ai se vaan hengaa tuossa. Oi voi. Joo, mä luulisin, että nää on tosiaan ollut pyllimässä pommeja. Voisiko tähän implikoida sitä, että me saadaan pommit käyttöön? Meillähän oli niitä jotain pommikukkia jo jossain jaksossa. Semmosia, että... Tai se onhan meillä ollut peruspommeja, siis niitä, joita pystyy heittelemään, mutta ei kai tässä sitten niinku kuitenkaan mitään muuta ole. Ja on nää nähtävästi jotain muutakin pöllinyt. Mä en näe syytä, että nää ryöstäis yhden kaupan pelkästään sen takia, että ne onnistuisi saamaan että ne onnistuis saamaan noita pommeja itsellensä. Siis tässä pelissä on paljon tarinaa, mä tiedän sen, ja mulla on muuten kutittua niin nää pahoittelut myös siitä. Mutta mä en aio alkaa lueskelemaan joka ikisiä näitä vuoropuheluita lävitte. Ja tuo vissiin huomas meidät, ei kiva. Mutta jos nää... Kamala, mä en ollut varautunut siihen, että tuossa on tommostakin äänenäyttelyä tässä pelissä. Mutta joo. Today's password. Onko tässä joku salasana?
Today's password is sooner. Pidetäänpä tuo mielessä. Sooner, ja okei, okay, pidetään mielessä. Mä oon hyvin varma siitä, että nyt kun tuota on hoilutettu niin paljon, niin meidän täytyy jossainkin muistaa tuo sellaisena, mutta joo. Mä haluan pelastaa tuon pupun, joka on vankittu. Voiko sulle puhua jotenkin? Siis sulle ei voi tehdä mitään. Pitääkö mä oikeasti lähteä noiden piraattien perään ilman, että mä saan edes auttaa tuota pupua? Jos mä heittelen tynnyreitä. Sieltä tulee rupiita. Otetaan ne talteen. Nää kyllä kelpaa aina. Mä en oo tainnut käydä tässä niinku kaupassakaan missään kohin. Ja tosiaan, jos muistatte siitä niinku aiemmasta läpipelusta, niin mähän en kovin tuota tehokkaasti oo mitään noita niinku erilaisia aarteita käynyt keräämässä. Ja nyt kun mä pelasin tän itsekseni läpi, niin mä oon tosiaan speedrunasin tän koko homman läpi, että ei mitään niinku, ei mitään sen suurempaa. Sanokohan nuo muuten, että mihin ne olisi mennyt? No seuraavaksi mä kattelin ainakin, että siis tuolla on valoa jossain. Mutta sen sijaan mä kans luulisin, että koska tuonne merirosvolaivaan vaikuttaisi pääsemään jotenkin, niin mitä jos lähdetään katsomaan sinne seuraavaksi? Mulla siis ei ole mitään aavistustakaan, mihin mun pitää mennä. Mä teen vaan sen, mikä tuntuu tällä hetkellä kaikkein loogisimmalta. Koska siis, kun on pitänyt semmoset 4 kuukautta taukoa, vaikka mä siis onneksi oonkin oonkin jonkun verran nyt pelannut tätä, kun täytyy tosiaan vetää hitto alusta loppuun asti, niin onneksi mulla on nää perusmekaniikat hallussa, mutta silti kun on pitänyt jonkun verran taukoa, niin on pikkusen ehkä hukassa asioista ja mulla ei ole mitään aavistustakaan, mihin pitää mennä. I can sail up on the border and be filled with I am. Enter the password. No onko tää nyt se schooner, joka meidän piti... No. I can sail up on the border or be filled up with it. Pressa? Voisko? Ok? Ei? Tää on nyt taas hyvä, kun meitsiltä ei onnistu englanti. I can sail up on... Voin seilata vesiä pitkin sillä tai olla täytetty sillä. Mulla ei ole mitään aavistustakaan, millä sinä olet täytetty. No lähdetään katselemaan muualle. Musta tuntuu, että mistä tarvitaan tuonne vielä jotain muuta. Tuo on varmaan joku semmonen arvotus, joka mun pitäisi tietää, mutta voihan taas toki olla, että toi on joku vapaaehtoisesti tehtävä homma, niin meitsi ei sitä vielä, tai tiedäkään sen tähän. Yritetäänpä kävellä tässä lankulla, tai pompata suoraan järveen. Mä toivon, että tästä pääsee jotain kautta ylös, koska siis tässä pelissä on, nyt kun on pelannut jälkeen, niin siis tässä on ollut muutamia tosi semmosia mun mielestä pelisuunnittelun kannalta siis ihan älyttömän huonoja kohteita, että niinku sä putoat veteen, ja sitten täytyy niinku tyyli odottaa, että tää Link hukuttaa itsensä, mikä ei mun mielestä ole kauhean kiva homma. Mutta joo, siinä on postilaatikko. Vai että hei, nää on näitä Miiverse-juttuja, eikö ookki? Täytyypä itse asiassa sanoa, että mua ei voisi vähempää kiinnostaakaan. Ei mitään erityisempi. Joo, tää on vaan tietoa siitä, miten näitä postilaatikoita käytetään. Okei, eipä mennäkään sitten sen pidemmälle. Me saatiin Piece of Heart. No hei, tää on itse asiassa hyvä asia. No, katsotaanpa. Jos mä luon tän toisenkin kirjan, niin meinaako sitten mä saan toisen Piece of Heartin, koska me saatiin vaan Red Ruby, okei. Koska siis, mitä enemmän me saadaan ylimääräisiä sydämiä, niin sen parempi. Mutta joo, mulla ei ole mitään aavistustakaan, mihin lähtisi seuraavaksi kokeilemaan, mutta se yksi ukkelihan seisoi tässä silloin. Niin, pääseekö tänne yläpuolelle? Mä en muista täällä käyneeni. Mä kuitenkin jonkun verran kävin paikkoja lävitte. Ahaa, siitäkö ei pääse. No, sitten mennään katolta jonnekin. Koska mä oon hyvin varma, että tästäkin pystyy oikeasti vaan kiertämään jotenkin. Mut siis, Schoon. Siis mitä se sanoo? Kirjoitinko mä se sitten vaan ihan kokonaan väärin sen sanan? Koska siis mä oon aika varma, että tuonne mun nyt sitten kuitenkin pitää mennä. Pääsenkö mä kiertämään tuonne jotakin kautta? Käydäänpä vielä katsoa, ettei tuolla laivalla olisi jotain muita paikkoja, jonne me voitais mennä. Koska ainakin se niinku kovasti vihjaili sinne päin menemistä. Mutta täytyy sanoa, että mulla ei ole mitään aavistustakaan. Siis mä painoin sen salasanan mieleen, niin se on ihan satavarmasti tuo, jota mä yritin, mutta... on omituista, jos ei toimi näin. No, ei kai siinä. Ja jos tosiaan tulee semmoinen tilanne, että mä en yhtään tiedä, mihin mun pitäisi mennä, niin mä voin kyllä
paljon mahdollisesti myös skippailla pikkupätkän videoita ja katsella, jos mä keksin offscreenillä jotain. Mutta kehitetäänpä tänne vielä mastoon, jos täällä olisi jotain. Ja siis eihän tuolla vissi ollut kuin sen Tetran oma huone, ja sinnehän me ei päästy viimeksikään. Mutta katsotaanpa, onko täällä jotain. Ei täällä mastossakaan kyllä näy mitään. Siis mä nyt vielä kerran kokeilen, ja tästä ei tietysti pääse pudottautumaan, niin hyvä. Mä en ota damakea noin pienestä matkasta. Siis mulla ei ole edes mitään aavistustakaan, mitä se koko niinku sana meinas. Kirjoitettiinko se sitten näin? Ei voidu kyllä olla näin. Kokeillaanpa syöttää se täältä. Ja tosiaan mä muuten käytän tätä gamepadia tässä samalla, niin sen takia katselen välillä alaspäin. Mä nyt vielä kerran kokeilen syöttää sen salasana ja sitten mä selvittelen offscreenillä, että mitä mun pitää oikein tehdä. Ei ollut näin, okei joo. Oottakaapa ihan pikkuhetkinen, meikäläinen yrittää offscreenillä keksiä, että mihin mun pitää mennä ja nähdään sitten takaisin. Tai tullaan sitten takaisin. No niin, nyt mie puhin vähän aikaa, että siis mä katsoin ton äskeisen pätkän jälkitallenteena, niin siis kokeillaanpa vielä semmoista. Mä muistin sen sanan ihan oikein, mutta mitä jos mä kirjoitan sen isolla, koska oikein kirjoitushan on aina kaiken A ja O, niin katsotaanpa joko nyt menis lävitte. No, voi herranjumala, se piti oikeasti kirjoittaa isolla se saakelin sana. Ois vissiin pitänyt lukea pikkusen paremmin, mutta joo, lähdetään mä nyt katselemaan, että mitä me oikein saadaan unlokattua täältä. Siis, mua ärsyttää, mä ite on aina semmonen ihminen, että mä tiettikö valitan kovasti kaikille siitä, että niin, muistakaahan sitten oikein kirjoitus, mutta ite kirjoitan kaiken kuitenkin pienellä. Voi hyvänen aika. Tää on tän Tetran huone. Onko sillä kuva minusta tuolla? Oi, tuohon kuva linkistä, se on minä, ja tuossa on selvästi joku hyvin epämääräinen kolmio. Ei ehkä ihmetellä täällä sen enempää, vaan lähdetään katsomaan alaspäin. Ei, tuo on se ärsyttävä ukkeli, joka veti viimeksi meille sen jonkun typerän trajalin. Katsotaanpa, mitä hänellä nyt on minulle asia. Oh, Lore, mä oon se, että mä rakastan tuota tuon ääntä. Joo, mä oon vielä hengissä, sitä rataa hyvin menee, joo, ei kiinnosta, pesehän sinäkin sukkas siitä. Joo, no joo, ei. Hieman hitusen verran mukautetusti kävin tuon keskustelun. Joo, näyttää siltä, että meidän täytyy vetää joku sama typerä haaste uudelleen, mutta tällä kertaa vain aavistuksen verran vaikeampana. No joo. Siis tää on hyvä, kun mä aina skippaan puolet tästä tarinasta, ja sitten mä valitan siitä, että mä en osaa pelata tätä peliä. Mä oon huono tässä, kun mä en oikeasti vaan jaksa keskittyä. No ei sille voi mitään. Mutta joutuu, että tässä näytti kans olevan joku aika, oli lukasevinani niin tuosta, mutta tehdäänpä sillä tavalla, että pompataan tähän tuota päälle, ja sitten lähdetään keinumaan. Mä kuitenkin väitän, että me ollaan menty näitä tuota trapetseja pitkin sen verran useasti, että mä osaan tän homman kyllä. Otetaan vaan varman päälle. Mä en yhtään siis tiedä paljonko tässä on aikaa, mutta mä luulisin, että tässä jonkun verran on aikaa, niin ei tarvitse hätäillä. Miten tää keinuu alaspäin? Nyt mä putosin tästä, voi herranjumala. Siis miten mä pääsen keinumaan alaspäin tuosta? Mä en tiedä nimittäin yhtään. Mä pomppaan vielä uudestaan tähän päälle. Tai siis mä eka pysäytän tän, ja sitten mä avaan tuon uudestaan, niin mä saan resetata tuon tän timerin. Koska mä en yhtään tiedä paljonko tuossa aikaa, niin mä en piti pomppia tuonne useammasti kuin kerran sille, että mä onnistun. Mut siis nyt mä oon niinku tässä. Miten mä pääsen pomppimaan alaspäin? Koska mun on pakko päästä vähän sen alaspäin jossain kohin. Se ei mene tuosta. Se ei niinku... Aasta se vaan pomppaavat. Miten mä pääsen alaspäin? Nyt musta tuntuu taas omituiselta. Oottakaapa, mä stoppaan ton timerin taas vaihteeksi, niin yritetään vielä. Mä nyt haluan ottaa tää mun 1000 sekoilun tähän videolle, koska siis... Miten mä pääsen hyppäämään alaspäin? Siis... Pysäytä se. Ja sitten... Siis pakkohan mun päästä kiipeämään alaspäin tästä. Mä kyllä osaan kääntää kameraa, siinä ei oo mitään. Mutta miten mä pääsen alaspäin? Mä pomppaan vielä tuohon. No nyt mä tulin alemmas. Ja sitten kokeillaan muuten, pääsenkö mä tämmöseen jolohypyn tähän. Joo, pääsehän mä. No niin, sovitaan vaan, että mun ei sitten tarvitse tulla missään kohin alaspäin. Mä oon niin taitava tässä pelissä, että mä pääsen tän kohan kyllä lävitte itekin. Sanoo Lore, niin katsotaan, että mä istun tässä vielä seuraavan parin tunnin ajan. Oi voi, no sitä sattuu välillä. Välillä ei vaan meinaa onnistua pelaaminen. Mä tosiaan nauhoitan tätä jaksoa silleen 11 yöllä.
Voisi tietysti olla vähän enemmän fiksu ja nauhoittaa näitä jaksoja joskus aiemmin päivällä, mutta musta tuntuu, että mä oon koko mun kanavan niinku olemassaolo ja viitsailu siitä, että mä en osaa nauhoittaa videoita oikeaan aikaan. Ja voi saakin, nyt mä hyppäsin vielä tänne, siis alkaa kohta nauruttaa itteenikin tää, kun ei meinaa päästä näitä hitoa yksinkertaisia pomppukohtia läpi. No hei, mutta eikö tuo ukko ollut sille, että mitä se tai sille, että sinä et ikinä tule pääsemään tätä haastetta läpi, niin siltä se kovasti näyttää, että en tule. Otetaanpa semmonen yritys, että mä ihan oikeesti keskitynkin tähän hommaan seuraavaksi. Ainakin tää on teille hyvää katsottavaa, jos ei muuta. Eli tuosta pompataan tuohon. Sitten mä kiipien tähän ylös. Mä siis voisin olla yrittämättä tehdä tämmösiä jotain hulluja eeppisiä oikureittejä koko ajan, ne ei tulisi ongelmia. Pompataanpa tähän päälle seuraavaksi, hyvä. Nyt mä sitten pomppaan tänne. Näin, ja nyt mennään vielä kaksi kertaa tuohon. Ja sitten multa loppuu kuitenkin tässä välissä aika, lol. No ei multa loppu. Otetaan ihan rauhassa tuosta ja sitten mennään tänne. Näin ikään pääsihän mie. Loistavaa, katsotaan mitä tällä ukkelilla on mulle asiaa. Joo, mä pääsin tänne jo, kyllä, olen uskomaton, äläpä vaan. Kyllä, okei, joo, saat pommeja. Ai niin, tää lupas mulle jonkun palkinnonkin tästä. Katsotaan mitä mä saan palkinnoksi. Tai itse asiassa, mitä mä saan palkinnoksi, mä saan varmaan pommeja palkinnoksi. Koska siis, vau, tää on itse asiassa siisti, jos mä saan nyt pommit unlockattua itselleni tästä. Näitähän oli siinä jossain jaksossa, mutta mä en enää yhtään muista. Mä voin saada korkeimmillaan 30 pommia. Näin ikään, kyllä, voidaan määrittää pommit tuonne. Nyt tulee jotain tietoa piraateilta. Onko tää nyt sitten se tyttö, joka mulle puhuu? Juu, ei, kiitos, ei, kyllä saatiin pommit, hyvät. Tosiaan, musta tuntuu, että mä oon sen verran väsynyt tähän väliin, kun kello tosiaan alkaa tulla jo lähemmäs puolta yötä, niin me saatiin nämä pommit unlockattua, joten nyt kun saadaan tää vuoropuhelu tästä läpi, niin mä voisin lopetella tän jakson tähän. Eli hei, kiitos kovasti kaikille, että katsoitte tän hirveän sekalaisen jakson Zelda Wind Waker HD:tä. Muistakaa jättää videolle tykkäystä ja sitä rataa. Mie olin Lauri, me nähdään tulevien videoiden striimeen parissa, mutta niihin saakka se olisi mun puolesta vaan nyt tän morjens.